lisätä kuvia Joomla K2-blogikomponenttiin. Kirjaudu sisään kirjaudu-moduulista. Kun olet kirjautunut sisään tunnuksillasi, saat blogikirjoitusten oikealle puolelle muokkaa linkin. Klikkaa muokkaa linkkiä. Voit lisätä kuvia kahdella tapaa. Kullekin blogikirjoitukselle voit antaa pääkuvan, kuva välilehdellä. Voit etsiä kuvan joko omalta koneeltasi painamalla Browse-näppäintä. Kun olet etsinyt kuvan ja valinnut sen, painat tallenna näppäimellä. Voit myös valita kuvan, joka on jo valmiina nettisivujesi palvelimella. Selaa palvelinta linkillä. Valitse haluamasi kuva kansiosta tuplaklikkaamalla kuvaa ja paina tallenna. Odota, että kuva latautuu. Tarkista kuva välilehdeltä, että kuva näkyy. Voit antaa kuvalle kuvatekstin. Käytä hakusanoja. Voisi myös antaa kuvalle tekijän nimen. Sulje kuvan muokkaus ja artikkelin muokkaustila ja katso, miltä kuva näyttää. Tämä on kuva itse blogiartikkelista, jossa kuva on isona. Kuvan koko riippuu K2-komponenttiin määritellyistä kuvakoosta. Kuvakokoja voidaan muuttaa muuttamalla noita määrityksiä. Varsinaisella blogin pääsivulla kuva näkyy pienempänä ja taas tuo kuvakoko on määritelty K2-komponentin määrityksissä. Miten lisätä toinen kuva itse varsinaiseen leipätekstiin? Klikkaa muokkaa linkkiä ja mene sisältövälilehdelle. Mene haluamaasi kohtaan. Esimerkiksi kappaleen eteen. Ja alhaalla näet kuvalinkin. Klikkaa kuvalinkkiä. Voit taas etsiä kuvan omalta koneeltasi painamalla Browse-näppäintä ja sen jälkeen kun olet valinnut kuvan, painat aloita vienti palvelimelle. Tämän jälkeen kuva ilmestyy tänne yläosaan kansioon. Voit myös valita jo valmiina kansiossa tai jossakin toisessa kansiossa olevan kuvan tuplaklikkaamalla sitä. Anna kuvalle seloste. Käytä hakusanoja. Anna kuvalle otsikko. Käytä hakusanoja. Voit määritellä, että kuva näkyy oikealla tai vasemmalla. Voit määritellä, näkyykö selite. Ja lopuksi paina lisää painiketta. Kuten huomaat, kuva on aivan liian iso käytettäväksi nettisivuilla. Isot kuvat hidastavat sivujesi avautumista, joten ota tavaksi pienentää kuvat etukäteen GIMP tai Irfan View -ohjelmilla tai muilla kuvan käsittelyohjelmilla. Hätätapauksessa voit pienentää kuvaa ottamalla kiinni kuvasta, klikkaamalla kuvaa, ottamalla kiinni sen kulmasta ja vetämällä sisäänpäin. Tätä ei ole kuitenkaan hyvä tehdä monelle tai ottaa tavaksi, vaan on hyvä aina pienentää kuvat etukäteen. Halutessasi esimerkiksi marginaalia kuvan ja tekstin väliin, voit tehdä sen kuvan muokkaussivulla. Klikkaa kuvaa, paina kuvan muokkauspainiketta. Saat näkyville taas tuon kuvaselosteen, kuvakoot, onko kuva ylhäällä, alhaalla, oikealla, vasemmalla. Voit määritellä erilaisia marginaaleja
Klikkaa pois Equal Values, jolloin saat määriteltyä kuhunkin oikealle vasemmalle mahdollisesti eri välit. Halutessasi kuvalle raamit, klikkaa Border ja määrittele kuinka paksut raamit tulisi olla, minkä tyyppiset raamit tulisi olla ja minkä väriset raamit haluat. Lopuksi, kun olet valmis, paina Update-painiketta. Näet muutokset, näet välin, joka määriteltiin. Muista painaa lopuksi myös tallenna, jotta tekemäsi muutokset tulevat näkymiin myös itse artikkeliin, ja sulje. Ja tässä näet, miltä kuva näyttää itse sivulla. Koska olemme blogi pääsivulla, ei ole hyvä, että näkyy useita kuvia pääsivulla. Menemme siis takaisin muokkaa -painikkeella itse blogikirjoitukseen ja tehdään sinne ensimmäisen kappaleen jälkeen lue lisää linkki painamalla lue lisää linkkiä alhaalta. Näet tässä lue lisää linkin. Lopuksi painat tallenna ja sulje. Ja F5 näet, miltä tuo näyttää etusivulla. Eli nyt näet vaan varsinaisen pääkuvan. Klikkaamalla blogikirjoituksen otsikkoa pääset itse blogikirjoitukseen, jossa näet sitten kummatkin kuvat, sekä ensimmäisen että toisen kappaleen. Näin lisäät kuvia Joomla K2 blogikomponenttiin.